Tää ei oo se sama jätkä. Tää ei oo sama heepo. Okei, niin kyllä me voidaan fightata jos haluat. Kyllä me voidaan fightata. Ciao, meikäläinen ootsi, tervetuloa Hunger Gamesin pari. Pelataan tosiaan täällä Mindbreakissa Dante Packillä ja... Oh, mitä tavaraa. Nice. Todella nice. Noustaan tästä veteistä ja mennään tänne taloon. Mä oon tiimurassa johtuen siitä, että Soulassa ei ollut yhtään pelaajaa. Täällä on 12 toivottavasti. Ja semmoista kummasta miekkaa. Täältä tuli kuumia kans. Voidaan vaan kämppiä täällä ja venata. Tajentteri varmaan haluu turpaa. Joo, se levisi siitä aika helposti. Ei mikään yllätys, sillä oli todella huono kamaa. Mutta sit se rikko tässä toinenkin, että saadaan, jos me saadaan tarpeeksi keppejä, niin me saadaan unki tehtyä itse. Siis hajoo kans jotain sen kapitaalista talvaralla. Siellä on teamfightit. Mä menen hoitamaan. Jei! Okei, me saatan tehtyä se ei ku onke. Me saatiin siitä aika helposti jantteri alas. Mä heitän toi kuulta itseasiassa pätki. Hops. Siitä. Miten itseasiassa? Noin. Noin se onkin tähän jo. Hajoks tää onkin? Onks tääkin unbreakable? Ei. Kyllä pitäis hajota. No, ei varmaan. Mut tää Dante-päkki on ihan pyrru hieno oikeesti. Mä käytän tätä, tai sit mun omaa 1K-päkkiä. Mä varmaan kyllä alun käyttää tätä ja sitä pelkästään. Ja sit yhtä Infinitea kuin Faithfully. Mut ei sit se enempää. Se ei oo niin hieno kuin nää. Chill mä rektaan. Täällä mä en rektaa, täällä mulla on pelaa. Voitan. En rektaa. Meillä on kompassi, niin voidaan vaan etsiä pelaajia nyt. Basil the Best. Kenäskaan se on tiimi. Basil the Best, Creeper, Titans Rule. Okei. Okay. Tää saattaa olla todella, todella paha asia. Kertaa, ai, vaan. Sillä. Vitsi, mulla meni kapsulokkeraa. Mä oon todella huono tän Minecraftin kanssa. Okei, se tappoi jonkun kädellä just. Onkohan se häkkäri? En ihan usko, mutta mitä ihmettä. Jos se hakkaa jonkun kädellä kuoliaks. Moi. Et jo... Mä olisin saanut tiimin just alas, jos se Giantteri olisi tullut. Nyt! Luka, Matke, me tapellaan nyt! Luka, 1v1. Mä otan Windows-login päällä, että mä painan sitä vähemmäs. Sitten Windows-nappula. Hei, Luka, sä et vie mun tappeen. Voiks luulaa, että olisi kiinnittänyt siihen edes jonkunlaista huomioon. Mut ei, se vaan niinku jatkaa matkaa. No mä menen näitten perään. Meissä sit sinne, millä sä nyt ikinä meetkään. Mä hoidan nää kaksi ammattaritalta. Otan niiltä itselleni en mitään. Koska mä en tarvii näitä mitään. Mut mä saisin nää alas, niin sit mä en tarvitsis enää mitään muuta. Kuin en mitään. Hyvän, nice. Näille meina oo aseita. Ja jos mä saan nää alas, niin se olisi todella todella hyvä. Tää mä sain nyt alas. Ja se toinen vetää täällä. Ei ees mitenkään kovin kaukana. Aja, tää ei oo se sama jätkä. Tää ei oo sama heepo. Okei, niin kyllä me voidaan fightata jos haluat. Kyllä me voidaan fightata. Mitä komboa? Mitä? Shit! GG! Oh my god! Miten mä selvisin tosta? Nyt mä pidän tän mun ongen, koska se on ollut tähän mennessä niin hyvä. Niin hyvä onki. Täällä ei ollut mitään mut omenia, eli kaikki hyvät tavarat on taas kasassa.
Oh my freaking god. Miten mä just selvisin? Sieltä tuli niinku tappo. Clean up. Ja sit se olisi. Siis holy god. Pyhä jumala. Me saatiin yksi timanttikin siitä. Mut oh my god oikeasti. What the duck. Mä oon todella ylpeä tästä nyt tällä hetkellä. 209 blokkia tonne päin on kokeks. YT. Se on niinku minä vastaan tiimi ja sitten toinen tiimi. Tää ei tuu päättyy hyvin. Voisin periaatteessa vaan mennä enchanttailla, mutta en mä koe sitä vertiksi, jota me vaan tappele. Mulla ei mitään hyvin, se supplikat tuli, koska mua kuumotti niin paljon. Oh god. Oh god. 101 blokkia. Sen, ne juoksee mua pakoon. No mennään tiimi. Mä haluan tappaa vaan toisen noista, koska sit jos toi toinen saa elää, niin tota, sit mä, se voi auttaa mua ton toisen tiimin tappamisessa. Tää ei tiedä, että mä oon se selässä, koska okei, kyllä se tietää, ei se muuten juoksi pako. Huhhuh. Tää on ollut hyvä peli. Ah, oh god. Mind blast, please. Älä bugaa. Noin, just noin. Mä en tiedä mistä. Okei, täällä on loput ihmiset. Okei, näillä kellä ei mitään, mä oon parasta kamaa. Mä hoidan nää ametystit tästä selästäkään. Joo. Jos mä saisin nää ametystit alas. Helppo peli. Joo. GG! Yay! Wow! Yeah! Joo, eli kiitos kun katsoit, painakaa V-kytölle Facebookit, niin nähdään tulevaisuudessa sijaisesti söis. Ciao! Yeah!